Moi. Tänään mennään ulos. Jäällä on hikiiki. Tosiaan, mä näytän teille kohta. Nellalla on vaipat ja vielä naisten menkkasidet, koska siellä tulee verta sieltä. Tollaset vaipat sillä näytäs nyt. Ei tuota sun tollatteet vaipat sillä nyt ole. Mä olisin halunnut semmoitteet tulipöksyt, tämmöitteet. Mutta ei sitten niinku otettukaan. Tulipöksyt olisi ollut paljon siistimmät. Sitten vielä vitun nopeat niinku aurinkolasit tolle. Niin olisi ollut kyllä 5/5. Ellei jopa 6/5. Kilakkaa nyt sitä, kun on hampurilainen. Tää on siis hampuri. Sitten on porilainen. Se on ranskalaisia. Ne on niinku Tuoma jaksaa avata, mutta kuvitelkaa tähän ranskalainen. Noin. Niin siis... Mistä nää saa nimensä? Oikeesti. Mistä on saanut hampurilla? Onko se niinku keksitty hampurissa? Onko ranskalaiset keksitty Ranskassa? Onko porilainen keksitty Porissa? Onko... Missä niillä on? Kerro sää mulle. Onko semmonenkin kuin tiipetiläinen? Niin. Ja sit kuvittele. Tesomalainen. Vähän ois hyvä. Siis no Tesoman... mikä se on? Siis mikä mä oon? Kosolan kebab. Sitä saa kai vain ja ainoastaan Tesomasta. Ja jos pyöritte Tesomassa tai ette ole ikinä maistanut, niin tesomalaisissa pizzerioissa, kebabpiloissa Kosolan kebab. Maistakaa sitä. Se on niin jumalaisen makuista, että se saa juhlan teidän makunystyröihin ja teidän suusta lentää. Onko se Kosolan vai Kosolan? Kosolan. Mä sanoin aina Kosola. Millainen kissa meillä siellä on? Oho, se ei olekaan kissa. Se on koira. Kattokaa, kun se menee sinne. Irti. Mä olen tullut sen kauemmaksi. Irti. Päästä irti. Päästä irti. Irti, sookeli. Päästä irti senkin ryökäle. Huijuus! No niin, hienosti. Tosiaan, tämä Rasmustakin näkyy, niin tällä tasapuolisuuden nimissä tässä on meidän kissa. Hänen nimensä on Rasmus ja se... Niin. Rasmus haluu sisälle. Päästetään se. Siinä muuten teille kuva, että vähän mimmosta me ollaan täällä rakenneltu, askarreltu, paskarreltu. Siellä on vähän duuni vielä kesken, mutta tämmöstä me ollaan tänne tehty, että niin, eikä siitä sen enempää vielä ainakaan. Niin, sinäkin olet vielä elossa ja voit hyvin, mutta kun sua aina, Rasmus, niin vaikea kuota, kun sä oot tavallaan vähän niinku väärän värine. Siis minä nyt tarkoitin vain, että Rasmusta on vaikea kuvata, koska hän on musta ja ei oikein näy muuta kuin semmonen musta pikselimössö, koska tää valaistus täällä kämpässä on mikä on. Ainakin niinku suurimmalta osalta. Ai että nyt on hyvä, kun mä laitin tähän jonkun eri asetuksen. Niin nyt tää niinku tarkentaa ehkä vähän paremmin, en tiedä. Kertokaa te se minulle paremmin, kun te siellä katsotte tätä videota, niin... Kumpi on parempi, se mitä mä kuvasin aikaisemmin vai tämä? Nellä, onko ihan väsy? Onko väsy?